Mun nimi on Asser. Mä oon nyt 8. vuoden teekkari. Meitä teekkareita on täällä Turussa aika vähän. Näin kyllä itse asiassa sen toisen turkulaisen teekkarin viimeksi tänä aamuna. Peilistä. Mä en oikein tiedä, mikä musta tulee isona. Kun siis diplomi-insinööriä voi tehdä niinku ihan mitä vaan. Että ehkä toimitusjohtaja olisi kova. Mut onhan tää ihan saatana yksinäistä. Kun ei Turussa vaan oo muita samanlaisia. Kyllä mä joka vuosi oottelen niitä fuksiteekkarityttöjä, mut kukaan ei koskaan tuu. Mä uskon lujasti, että joku päivä saan painaa pääni jonkun kuuman naisen syliin. Vaikka ei kukaan ole koskaan teekkarityttöjä kai nähnyt. On kyllä kuullut, että Otaniemessä irtoisi joku Hesa. Ei kiitti. Mä en oo varma, että tulin mä tänne tekniikan kandin koulutusohjelmaan vai itsemurhakandidaatin koulutusohjelmaan. Toisaalta mähän on Keravalta kotoisin. Rahahan mulla on kuin roskaa, kun oli kesä Soneralla myymässä itteeni. En mä oikein tiedä, mitä mä teen kaikella tällä rahalla. Kyllä niitä nokunaisia tietty aina rahalla saa. Mulla on 2 naista nytkin kierroksessa. Meri ja Mervi. Mervi, mun uusin nainen, on vähän tällainen nuorempi tyty. Mut siis mun naiset on vaan objekteja mulle. Kunhan mä nyt jonkun naisen löytäisin, niin sitä en kyllä enää päästä karkuun. Ebin jäynä. Eikä sen niin väliä oo mimmonen nainen. Kiisseli ku kiisseli. Omat valinnat satuttaa kuitenkin eniten. Onneksi mulla on yksi hyvä kaveri, joka on pysynyt mun rinnallani ihan alusta saakka. Se on kyllä ihan tähti jätkä. Nuuska on vähän niinku perseeseen nussiminen. Kyllä sen pitää vähän kirvellä.